lämpimästi tervetuloa. Hyvää bisnestä, parempaa maailmaa webinaariin, ja webinaari on osa meidän isompaa kokonaisuutta ja meidän hanketta, eli tehdään yhdessä tulevaisuuden työelämää Etelä-Savoon, ja meillä on 3 osatoteuttajan hanke kyseessä, joissa Etelä-Savon yrittäjät on yksi, kuntoutussäätiö Helsingistä on toinen ja 3. Uutta elämää Group Mikkelistä. Meillä on huikeat puhujat ja mun tarkoituksena ei ole missään tapauksessa viedä aikaa yhtään tämän enempää, joten näillä puheilla niin tuosta pääsette vilkaisemaan vielä sisällön, ja ensimmäisenähän meillä pääsee Pentikäisen Mikael ääneen, ja sen jälkeen on tulossa Rastolan Nina, Ojalan Päivi, Liljenderin Ilkka, ja sitten saatiin vielä viime hetken vahvistuksena niin Hellekarin Petra Great Place to Workin puolesta, ja he onkin sitten mukana näissä meidän kaikissa webinaareissa ja mahdollistavat tämän tilaisuuden tänäänkin. No niin, ja ei kun vaan. Mikael, ole hyvä. Kiitos Heli. Taas tuosta toi esitys näkyviin noin. Terveisiä täältä Helsingistä, Helsingin kesäisestä syksystä. Ja multa tosiaan toivottiin puheenvuoroa otsikolla "Miksi vastuullisuus on tärkeää jokaiselle yrittäjälle". Käyn tätä läpi ja tulen tässä sitten myös näyttämään vielä julkistamattomia yrittäjägallupin tuloksia siitä, että millä tavalla yrittäjät tällä hetkellä huomioivat vastuullisuusajattelun ja minkälaisia vastuullisuustekoja he pitävät tänä päivänä tärkeimpinä vastuullisuuden osoituksina. Eli tässä näytetään nyt sitten ensimmäistä kertaa sellaista dataa meidän tuoreesta yrittäjägallupista. Mutta ensiksi on tosiaan hyvä pysähtyä miettimään sitä, että miksi jokaisen yrityksen ja jokaisen yrittäjän pitäisi pitää näitä vastuullisuusteemoja tärkeänä omassa yritystoiminnassa ja omassa työssään. Ja olen tähän nyt kirjannut 5 syytä siihen. Niitä syitä varmasti on enemmänkin, mutta niistä ensimmäinen on mielestäni se hyvin tärkeä, ja se on se, että se on oikein. Eli kun me huomioimme ympäristömme, kannamme sosiaalivastuuta, pidetään firma kunnossa, hoidetaan se hallintoa hyvin, niin se on oikea tapa toimia, ja se on mun mielestä aivan keskeinen lähtökohta tässä näin. Vaikka mitään muita syitä ei olisi, niin tämä on tärkeä syy toimia vastuullisella tavalla. No sitten toinen tärkeä syy on se, että meidän asiakkaamme, meidän henkilöstömme ja kaikki muut sidosryhmät odottaa meitä vastuullisuutta. Eli se on myös tapa vastata meidän asiakkaiden odotuksiin, meidän henkilöstön tarpeisiin ja myös meidän kumppaneidemme odotuksiin. No sitten se on tärkeää sen takia, että se avaa erilaisia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja voi sanoa, että erityisen tärkeää se on sellaisilla yrityksillä, jotka sitten toimii niin kuin osana arvoketjuja. Me on nyt ehkä jo vähän väsymiseenkin asti seurattu tätä raakkuskandaalia ja aina vähän katsottu, että mihin se syyttävä sormi osoittaa. Ja välillä se on osoittanut siihen koneyrittäjän tai koneyrittäjän kuskiin, joka sitten on ajanut sen raakkujoen yli, ja siinä nähdään, että jos se vika on siellä, niin totta kai siinä pieni yrittäjä on aiheuttanut hyvin merkittävää vahinkoa isolle konsernille. Mehän emme tänään tiedä, että onko hän kuitenkin toiminut Stora Enso ohjeiden mukaisesti, mutta tämä ikävä keissi osoittaa meille hyvin kouriin tuntuvalla tavalla sen, että miten tärkeää on, että se koko arvoketju, että jos iso konserni niin kuin Stora Enso puhuu tuolla rintarottingilla vastuullisuudesta maailmalla, ja sitten heidän prosesseissa se vastuullisuusajattelu ei mene läpi sen arvoketjun
tai se jossakin vaiheessa siellä tökkii vaikka alihankkijoiden ohjauksessa, niin se voi aiheuttaa näitä mittavia vahinkoja paitsi luonnolle, niin sitten myös koko yhtiön brändille ja syö koko yhtiön arvoa. No sitten tärkeää on myös se, että se vastuullisuus luo niin uskon kilpailuetua yritykselle sekä lyhyellä että varsinkin sitten pidemmällä aikavälillä. Eli on paljon erittäin hyviä relevantteja syitä sille, että minkä takia tätä vastuullisajattelua kannattaa vaalia ja vastuullisuustekoja tehdä. Mitä ne sitten yrittäjien mielestä on vähän, nyt käyn läpi näitä tuloksia ja kommentoin samalla sitten myös näitä tuloksia, ettei pelkästään näitä esittele. Tätä on nyt kysytty samalla tavalla 4 kertaa näissä yrittäjägallupeissa. Näihin vastaa yli 1000 pk-yrittäjää eri puolilla maata. Ja ehkä huolestuttavaa on se, että tämä vastuullisuusajattelun huomioiminen omassa toiminnassa on nyt alimmillaan sitten elokuun 2021, jolloin tätä kysyttiin ensimmäisen kerran. Ja on tietenkin herää kysymys meillä kaikilla siitä, että mistä tämä johtuu, miksi näin on, mitä on tapahtunut maailmalla. Ja mä itse veikkaan, että tässä tärkein selittävä tekijä on se, että meillä on tällä hetkellä paljon yrityksiä, itse asiassa noin joka 5. yritystilanteessa, jossa niillä on maksuvaikeuksia, eli taloudellinen tilanne on vaikea. Ja kun taloudellinen tilanne on vaikea, niin silloin yrittäjän huomio tietysti kiinnittyy siihen, että miten siitä kriisistä selvitään ja maksuvaikeudesta selvitään. Ja sitten vaikka se sinänsä kriisistä selviäminen on niin kuin vastuullisuusteko, niin tämmöinen vastuullisuusajattelu jo voi jäädä enemmän sivuun. Tämä on mun arvio ja tämä ei perustu tähän tutkimukseen ja mielellään kuulen, jos joku on tässä asiassa eri mieltä. Sitten kun katsotaan vähän tarkemmin, että millä toimialalla ja minkä kokoisissa yrityksissä tämä vastuullisuusajattelu huomioidaan eniten, niin me nähdään tässä, että se selvästi korostuu tuolla yli 10 työllistävissä, eli kun yritys kasvaa, myös vastuullisuusajattelu huomioidaan useammin. Ja sitten taas toimialajaossa niin teollisuus nousee ykköseksi, kauppa on 2 ja sitten kaikki muut on tuolla aika tasaisesti 3., 4. ja 5. sijalla. No mielenkiintoista on se, että tässä on aika lailla myös näitä alueellisia eroja. Ja toki tätä saattaa osittain selittää, että nämä toimialajako, mutta ei pelkästään. Että on mun mielestä aika mielenkiintoista, että tämä on pääkaupunkiseudulla alhaisin alueellisesti ja korkeimmillaan sitten Pohjois- ja Itä-Suomessa. Että Etelä-Savossakin, joka taitaa kuulua Itä-Suomeen eikä Etelä-Suomeen nimestään huolimatta, niin voi tässä mielessä kulkea ihan rinta rottingilla, että siellä itse asiassa on vähiten, tai Itä-Suomessa on vähiten yrityksiä, jotka eivät huomioi vastuullisuusajattelua. Ehkä yllättävää oli se, että yrittäjien ikä ei tähän juurikaan vaikuta. Nuorimmilla näyttää olevan vähiten. Ja sitten kun katsotaan, miten meidän jäsenet ja ei-jäsenet suhtautuu, niin tässä on aika merkittävä ero. Että meidän jäsenkunnalla on selkeästi korkeammalla tämä vastuullisuusajattelu kuin niillä yrittäjillä, jotka eivät kuulu yrittäjäjärjestöön. Miehillä ja naisilla tämä on suurin piirtein sama osuus. No sitten kun katsotaan, että mitä ne vastuullisuusteot niin kuin käytännössä tarkoittaa, eli miten se vastuullisuusajattelu muuttuu teoiksi, niin tässä nousee 3 kärjeksi se, että noudatetaan lakeja ja sopimuksia, maksetaan veroja yhteiskunnalle ja palvellaan asiakkaita hyvin. Sitten tulee vastuunkantaminen ympäristöstä, huolehtiminen henkilöstön hyvinvoinnista, kannattava liiketoiminta, päästöjen vähentäminen, työllistäminen, tuoteturvallisuus, tuotteiden alkuperän tunnistaminen, yhdenvertaisuuden edistäminen ja viimeisenä sitten sidosryhmien huomioiminen. No sitten kun katsotaan, että miten nämä eri teot ovat ikään kuin kehittyneet ja miten niiden rooli on kehittynyt tässä
näiden tutkimusten tekoaikana, niin tämä on aika samanlainen tämä järjestys ollut aikaisemmillakin kerroilla. Ja ehkä tuolla niin kuin selkeästi niin kuin suurin ja tilastollisesti myös merkitsevä muutos on tapahtunut tuossa huolehtimisessa henkilöstön hyvinvoinnista, joka on noussut noin 50–59%. Ja sitten kun katsotaan, näitä tuloksia voi katsoa eri näkökulmista, että sieltä näkyy toimialat, sieltä näkyy yrityskoot, sieltä näkyy yrittäjän sukupuoli, sieltä näkyy tuo jäsenyys, niin kuin tuossa äsken nähtiin, mutta otin tämän nyt vielä erikseen tämän yrityskoon, ja tässä sitten me nähdään, että tuo itse asiassa nousee yli 10 työllistävillä tuo henkilöstön hyvinvoinnista huolehtiminen ensimmäiseksi, ja sitten taas, mikä on ihan ymmärrettävää yrittäjille, se on alhainen, koska sitä henkilöstöä ei sinänsä ole, eli heillä ei ole omia työntekijöitä, että se selittää myös tätä luvun mataluutta. Sitten siellä nousee tuo ihmisten työllistäminen myös korkeaksi noissa yli 10 työllistävissä yrityksissä. Ja ylipäänsä voi sanoa, että nämä erot on aika suuret ja ihan ymmärrettäviä selittäviä tekijöitä löytyy erityisesti tuolta yksinyrittäjien osalta, siellä nuo erot näiden muiden yritysryhmien kanssa on kaikkein pienimmät tuossa asiakkaiden hyvässä palvelussa, mikä sekin on ihan loogista. Eli tämmöisiä ajatuksia ja uutta tietoa siitä, että miten yrittäjät näkevät tällä hetkellä vastuullisuusajattelun tässä maassa. Ja me tietysti yrittäjäjärjestössä jatketaan tätä työtä sen puolesta, että nuo prosentit nousisi ja yrittäjillä olisi tämmöinen niin kuin laaja-alainen käsitys siitä, mitä on vastuullisuustyö. Että se on paitsi sitä, että me kannetaan ylisukupolvista vastuuta meidän ympäristöstä, pidetään firma-asiat kunnossa ja sitten myös ollaan hyvä ja vastuullinen toimija tässä yhteiskunnassa. Kiitos omasta puolestani ja ehdin tässä, jos on kysymyksiä, niin niihin vastata. Hei, kiitos tosi paljon tästä. Nyt voidaankin sitten kuulostella, että meneekö tämä asia niin kuin yritykset on vastannut kyselyssä. Eli tämmöinen vähän niin kuin elävä esimerkki siitä, että mitä vastuullisuuden eteen on tehty. Eli se on ihan totta, että se vastuullisuus ei todellakaan ole enää sellainen trendi tai markkinointistrategia, vaan siis se on yksi tosi keskeinen tekijä siinä, että menestyy yritystoiminnassa ja voi ylipäätänsä toimia. Ja nyt yritän tästä vähän niin kuin oman yrityksen kautta kertoa, että miksi se vastuullisuus on tärkeää ja miksi se tuo myös kilpailuetua. Ja maailma muuttuu, ympäristö muuttuu, lainsäädännön ja sidosryhmien vaatimukset muuttuu, että niihin vaan pitää pystyä vastaamaan. Eli mä oon Rasolan Niina, ympäristöhuolto- puhtausalan yrittäjä. Ja ympäristöhuoltoalallahan vastuullisuus ja erityisesti vastuu ympäristöstä niin on ollut jo pitkään niin kuin tosi kantava ja keskeinen ajatus niin kuin meidän liiketoiminnassa. Ja me tehdään ehdottomasti työtä onnellisemman arjen puolesta ja kestävämmän planeetan puolesta ja me olemme asiakaskuuntelun mestari ja paremman palveluspesialisti. Me inspiroidumme ehdottomasti huomisesta. Me uskotaan tyytyväisiin asiakkaisiin, onnellisiin työntekijöihin ja palveluun, joka tuntuu niin kuin ihan todellakin sydämessä asti. Ja miksi me menestytään? Sen salaisuus on timanttisessa tiimipelissä, jossa syötetään taitavasti ja viimeistellään varmasti. Ja hommat hoidetaan aina tosissaan, mutta ei totisena. Et se on niin kuin se pelihenki, miten meillä tehdään töitä. Ja niin se vaan on, että menee nämä kalvot ihan ok. Eli niin asiakkaan kuin sääntelynkin vaatimukset on kasvanut koko ajan vastuullisuuden osalta ja ylipäätään siis kuljetusala. Me kuljetetaan jätettä, niin on todella niin kuin päästöjen osalta niin keskiössä ympäristövastuun osin niin kuin monin tavoin. Ja ensiksi on varmaan siis tärkeää ymmärtää, että mitä se vastuullisuus tarkoittaa yritystoiminnassa ja se kattaa niin kuin monia osa-alueita. Eli niin kuin äsken kyllä jo Mikaelkin näytti, että ympäristövastuu, sosiaalinen vastuu ja taloudellinen vastuu. Ja se merkitsee myös samalla sitoutumista kestävään kehitykseen, eettiseen toimintaan ja huolenpitoon sidosryhmistä. Sitten niin kuin vastuullisuus
kestävä kehitys ja vihreä siirtymä tähtäävät yhdessä ympäristövaikutusten hallintaa, ja siellä otetaan huomioon myös se sosiaalinen ja taloudellinen ulottuvuus, ja pyritään pitkällä aikavälillä hyvinvoinnin turvaamiseen. Ja nämä kaikki nivoutuu yhteen ja liittyy toisiinsa monin eri tavoin. Ja tällä tavoin yritykset luovat arvoa yhteiskunnalle, mutta samalla myös itselleen. Ja se vastuullisuus on läsnä ihan kaikessa toiminnassa, kaikilla tasoilla. Se on läpileikkaava teema siellä yrityksessä. Ja se, että yritysten on hirveän tärkeää tunnistaa ne omat vaikutuksensa yhteiskunnassa ja on syytä olla tämmöinen aktiivinen osa ratkaisua ja ei ongelmaa. Ja meistä jokainen yritys parantaa maailmaa jollain tasolla omalta osaltaan. Ja se kysymys, että miten me sen teemme, niin on tosi tärkeä kaikille. Tämä oli, oikein kun rupesin miettimään, niin meidän tämä vastuullisuusmatka alkoi jo 2000-luvun alussa, näin jälkeenpäin ajatellen, ja me rakennettiin ensimmäinen laatu- ja ympäristöjärjestelmä vuonna 2001. Meitä oli hyvin pieni joukko tämmöisiä pienempiä jätehuoltoalan yrityksiä, me oltiin todella edelläkävijöitä. Me uusittiin meidän toimitilat 2004, siinä tuli energiatehokkuutta ja peltiverhoilu vaihtui puuverhoiluun ja me ruvettiin investoimaan päämäärätietoisesti vähäpäästöisempää kalustoa ja kiinnitettiin myös huomiota siihen, että miten ajoreitit toimii, eli optimoitiin ajoreittejä. Ja meillä on ollut kyllä harjoittelijoita ja työssäoppijoita niin yrityksessä jo oikeastaan aina jollain tasolla mukana. Ja sitten se, että tärkeää on tavallaan ollut myös se, että me on kannettu vastuuta alueen elinvoimasta ja taloudesta, että silloin 2000-luvun alussa meitä oli 10 henkeä töissä, nyt meillä on yli 40. Ja meidän välilliset työllisyysvaikutukset Mikkeliseudulla on kasvanut vuosien saatossa nykyiseen noin 34 henkilötyövuoteen. Ja vuosien saatossa on tuettu niin kulttuuria kuin urheilua ihan säännöllisesti, että se ympäristövastuu on meille tärkeä juttu. No, 2018 me päädyttiin sitten uusimaan meidän laatu- ja ympäristöjärjestelmä ja puhuttiin laajemmin johtamisjärjestelmästä ja se järjestelmä laadittiin vastaamaan kaikilta osin standardeja ja valmistauduttiin, että se sertifioidaan. Ja silloin meille tuli myös laatu- ja ympäristöpolitiikka, että tässä on nyt kuva meidän ympäristöpolitiikasta. Ja siinä me käytiin sitten läpi vaikutuksia siitä, että miten meidän toiminta vaikuttaa ympäristöön ja pyrittiin tunnistamaan ne suurimmat vaikutukset, negatiiviset, ja sitten se, että miten me niitä vähennetään, niitä ympäristövaikutuksia ja miten me voidaan edesauttaa sitten kestävää kehitystä ja päästöjen vähentämistä. Meillähän totta kai kuljetuksessa niin kaluston päästöt on se suuri yksittäinen asia ja me on tehty sitten investointeja vähäpäästöisempään kalustoon ja toimitilat käyttää ympäristöystävällistä sähköä. No siivouspuolella meillä on käytössä kestovälineet ja ympäristömerkityt siivousaineet silloin, jos niitä käytetään. Meillä tehdään tosi paljon höyryllä ja vedellä, eli kemikaalitonta siivousta. Ja se kemikaaliton siivous on todellakin kestävän kehityksen edistämistä, että oikeilla siivousmenetelmillä niin pystytään ja puhtaustasolla niin pystytään pidentämään materiaalien käyttöikää ja elinkaarta, että siellä ollaan menty tosi pitkälle siinä ajattelussa. Ja sitten tämä meidän johtamisjärjestelmä, mitä me rakennettiin, niin se auditoitiin ulkopuolisen toimesta sitten vuonna 2021. Ja itse asiassa ensimmäinen tarjouspyyntö, missä pyydettiin kuvausta yrityksen kestävän kehityksen periaatteesta, niin se tuli vuonna 2021. Ja olen sitä mieltä, että tarjouksen pyytäjä ei oikein itsekään ymmärtänyt, että mitä se pyysi. Mutta se oli eka kerta, kun laadin Word-dokumentin, missä luettelin asioita, mitä me on tehty. Ja siinä sitten tuli myös tämä sosiaalinen ja taloudellinen vastuu, mutta myös se yhteiskuntavastuu ehkä käytyä läpi silleen päällisin puolin. Ja me voitettiin se tarjouskilpailu tosin hinnalla, ei sillä vastuullisuudella, mutta me täytettiin ne vastuullisuusvaatimukset ja se oli meille merkityksellinen asia, että siitä lähtien sitten on ruvettu painimaan paljon enemmänkin näiden asioiden kanssa. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin päästövähennyksiä on saatu aikaiseksi, eli siellä näkyy alimmalla rivillä meidän vuoden 2023 päästövähennykset, kun on käytetty uusiutuvia polttoaineita ja sitten biokaasua
autoissa ja tosiaan meillä koko ajan lisääntyy Mikkelin alueella biokaasuautot. Valitettavasti Savonlinnan seudulla ei pysty tankkaamaan kuin tavallista diiseliä. Sama tilanne on vähän Mäntyharjussa, mutta joo, siltä osin kun pystytään, niin käytetään vähäpäästöisiä polttoaineita. No, tämä Agenda 2030, eli YK kestävä kehitys, niin tämä on niinku tärkeä juttu. Eli maailman kaikki maat on sitoutunut tähän kestävään kehitykseen. Ja on määritelty 17 tavoitetta, jotka kaikkien maiden tulisi yhdessä saavuttaa vuoteen 2030 mennessä. Ja tämä on merkittävää 2 syystä. Eli nämä tavoitteet on samat kaikille maailman maille. Totta kai ne niin kuin painottuu eri lailla eri puolilla maailmaa ja maan kehitystasosta riippuen. Mutta nämä tavoitteet korostaa sitä keskinäisriippuvuutta. Eli silloin kun tehdään jotain, niin pitää ottaa aina huomioon se, että mitä tapahtuu ympäristölle, mitä sosiaalisia vaikutuksia ja mitä taloudellista kestävyyttä tämä homma niin kuin tarkoittaa. Ja me ollaan sieltä 17 tavoitteen joukosta valittu nämä 4. Että nämä on niin kuin meidän ydinjuttua. Ja viime vuosina sitten vastuullisuuden saralla tehty enemmänkin töitä. Meillä on nyt vastuullisuusraportin tekeminen niin kuin omanlainen, ei mikään määrämuotoinen, niin työn alla vielä viime vuodesta ja päivitetään sitä tähän päivään. Me on määritelty sitä meidän sosiaalista vastuuta, myöskin taloudellista kestävyyttä ja pyritään katsomaan myös niitä ympäristöasioita pikkusen ehkä uusista näkökulmista. Meillä on tuo Kauppakamari hiilijalanjälki laskettu merkki, mikä osoittaa meidän aloittaneen ilmastotyön laskemalla oman toiminnan päästöt kansainvälisen GHG-protokollan mukaisesti. Ja se on tavallaan myös tärkeä juttu, mutta olen huomannut, että se ei oikein se luku kerro meille mitään, kun me ei löydetä mistään niin kuin benchmarkkausta siihen, että mitä se meidän luku niin kuin on suhteessa muihin vastaaviin toimijoihin. Ja taloudellista kestävyyttä on pohdittu hyvinkin tämmöisen niin kuin arkisten asioiden niin kuin kautta. No, me palvellaan jätehuollon saralla, kuten myös siivouksessa, niin hyvin erikokoisia yrityksiä ihan siis kaikilta mahdollisilta toimialoilta. Ja meidän kilpailija on Suomen suurin toimialan pörssiyhtiö. Et meidän on ollut todellakin pakko niin kuin miettiä näitä vastuullisuuteen liittyviä asioita ja myöskin toteuttaa sitä. Se on niin kuin, mitä mä sanon, se on tavallaan onni, että meillä on se pörssiyhtiö, kenen kanssa kilpaillaan, mutta kyllä se tietysti välillä vähän harmaita hiuksiakin aiheuttaa, että ei siitä pääse yli eikä ympäri. Mutta sitten ehkä, että mitä niin kuin hyötyä tästä vastuullisuustyöstä on, vaikka se on niin kuin byrokraattista, aikaa vievää ja kallista, niin kyllä siitä voi hyötyä monin tavoin. Se on nykyisin se on maine- ja brändikysymys hyvinkin pitkälle, eli rakentaa niin kuin parempaa vahvaa mainetta ja brändiä, ja sehän houkuttelee tietysti työntekijöitä ja asiakkaita ja toivon mukaan myös rahoittajia. Asiakasuskollisuuteen se vaikuttaa. Ihmiset on yhä tietoisempia ja vaatii koko ajan niin kuin enemmän ja valitsevat myös osittain vastuullisesti. Ja B2B-puolella on pakko toimia vastuullisesti. No, riskienhallintaankin se vaikuttaa siltä osin, että tietyt käytännöt, niin me niin kuin mietitään niitä riskejä niin kuin eri kulmilta ja osataan ottaa huomioon niin kuin erilaisia tilanteita. Mutta sitten se kaikkein tärkein on se, että meidän liiketoiminnan pitää olla kestävällä pohjalla, että ei me kuljeteta sitä jätettä, jos me vaan ajetaan niin kuin tavallisella dieselillä ja vanhalla kalustolla. Et se ei vaan yksinkertaisesti niin kuin ole mahdollista. No sitten mulla on muutama hyvä syy vielä siihen, että miksi on hyvä niin kuin panostaa siihen vastuullisuuteen. Niin minä väitän, että maailman onnellisimmissa maassa, eli Suomessa, on maailman vastuullisimmat yritykset. Suomi on tiukasti säädelty maa, hirveästi lakia ja määräyksiä ja ne kannustaa yrityksiä toimimaan vastuullisesti, koska jos et sä hoida veroja, eläkemaksuja tai mitään vastaavia velvoitteita, niin eihän sitä Suomessa edes voi toimia. Ja se on niin kuin jo se perusedellytys tietyllä tavalla yhteiskuntavastuusta. Suomessa on tosi korkeat vaatimukset ympäristösuojelulle ja kyllä se mielikuva on vahva, että yritykset noudattaa pääsääntöisesti lakeja ja säädöksiä. Ja kyllä Suomessa on myös semmoinen, ja meillä Etelä-Savossa erityisesti, kun meillä on se puhdas luonto ja ne järvet ja vesi, niin kyllä me ollaan niin kuin sitoutuneita siihen asiaan. Me ei vaan se on meille niin itsestäänselvyys, että me ei sitä niin kuin nähdä. Ja
kyllä se yhteiskunnallinen paine ajaa meitä tähän, että rahan hintakin määräytyy yhä enemmän sen mukaan, että mikä se vastuullisuuden taso ja kuinka kestävällä pohjalla se yrityksen liiketoiminta kaiken kaikkiaan on. Semmoinen niin kuin tärkeä uutinen on varmaan se, että Osuuspankki on tehnyt tämmöisen suuryritystutkimuksen, ja sen mukaan niin 56% niistä suuryrityksistä oli joutunut vaihtamaan toimittajaa vastuullisuusvaatimusten takia, ja se luku oli kasvanut 13%. Et vaikka puhutaan, että ne tiukat protokollat ja tarkastukset ja vastuullisuusraportoinnit tulee suuryrityksille, niin kyllä se koskee meitä pienempiä toimijoita, jotka on niin kuin mukana, palvelee sitä suurempaa yritystä tai on siellä toimittajaketjussa. Eli suuryritykset joutuu läpivalaisemaan sen toimintansa, niin sekin on niin kuin tärkeää, että jos meinaa toimia, niin pitää pystyä vastaamaan niihin kyselyihin. Ja äskenkin jo sanoin sen, että ne rahoittajat kiinnittää huomiota, niin kuin, että rahan hinta voi jossain vaiheessa määräytyä sitten sen mukaan, että kuin vastuullisuudella tai kuin kestävällä pohjalla se oma bisnes niin kuin on ja miten hyvin ne asiat on huomioitu. Mutta varmaan yksi tärkeimpiä asioita on se, että ehdottomasti vastuullisessa yrityksessä on ilo olla töissä, koska usein silloin, kun myös ajatellaan sitä sosiaalista puolta, niin ne työolosuhteet on paremmat, henkilöstöllä on mahdollisuus kouluttautua, työntekijät pääsevät osallistumaan yrityksen niin kuin kehittämiseen ja varmaan myös päätöksentekoon, ja se ihan varmasti lisää niin kuin työntekijöiden sitoutumista siihen työpaikkaan, kuten myös varmaan sitä tyytyväisyyttä tehdä töitä. Ja kyllä siellä periaatteena on se, että ollaan niin kuin avoimia, toimitaan rehellisesti ja halutaan aidosti edistää työntekijöiden hyvinvointia niin kuin osana yrityskulttuuria, ja totta kai se vaikuttaa, että tulee positiivinen ja motivoiva työympäristö. Ja kyllähän se kaikki sitten parantaa sitä työnantajabrändiä tai mielikuvaa, ja mehän kisataan tosi kovaa niin kuin hyvistä tekijöistä kaikki keskenämme tällä hetkellä, että näin se menee. Ja sitten se vastuullinen yritys myös huolehtii siitä omasta yhteisöstä, eli kaupungista tai kunnasta, että ne on tärkeitä juttuja. Ja kyllä minä uskallan väittää, että nyt 10 vuoden kuluessa niin vain vastuullinen yritys voi kasvaa, ja se vastuullinen kasvu niin kuin mahdollistaa sen kasvun, että muita keinoja ei ole, ja siksi meillä on inspiraationa vastuullinen huominen. Aikamoiset lopetussanat. Onko siellä vielä ketään? On, täältä tulee hirveä määrä taputuksia. Mutta täytyy pyytää, että jos mä en olisi jotenkin jo sisällä aiheessa, ja jos tämä ei olisi mun mielestä tärkeä aihe, niin sait mut puolellesi jo heti näillä jääkiekkovertauksilla siinä alkuun. Mutta mun mielestä ihan älyttömän tärkeä asia, ja näin niin kuin uutena eteläsavolaisena toki nyt jo aikansa tässä asuneena, mutta voin allekirjoittaa sen, että täällä tietyt asiat niin tehdään vähän niin kuin vahingossa ja ajatellaan sen olevan itsestäänselvyys, varsinkin sen luonnon näkökulmasta, koska täällä on niin huikeat mahdollisuudet siihen, mutta sitä ei osata sanottaa eikä jotenkaan tehdä siitä numeroa niin sanotusti, kun se on jo niin luonnollista. Se on juuri näin, että on paljon niin semmoisia itsestäänselvyyksiä, mitä me ei niin kuin kirjata tai kerrota, mutta sitten kun ne vaan nyt niin kuin pitäisi kertoa ääneen, että me ollaan kuitenkin niin kuin aika maanläheisiä ja arkijärkisiä täällä vielä kaikella tapaa. No, mulla on yksi kysymys, katsotaan tuleeko muita, mutta jos peilataan vähän tuohon Mikaelin esitykseen ja siihen, että mitä enemmän tavallaan työntekijöitä yrityksessä on, niin sitä vastuullisempia ehkä ollaan. Niin mitä sitten mikroyrityksille, niin minkälaisen viestin sä antaisit, mistä voisi lähteä helposti liikkeelle? Siis, tämmöinen helppo kysymys. Ihan helppo. No se, että listaa niin kuin itselleen sen, että no mitä tekee, ja sitten niin kuin miettiä, että minkälaisia ympäristövaikutuksia sillä on. Et esimerkiksi tämä, että kuinka paljon käyttää paperia ja mikä sähköliittymä on niin kuin tai mitä sähköä käyttää, siis ihan tämmöisillä niin kuin pienillä jutuilla. Ja sitten niin kuin miettii sen, että millä tavalla se oma talous
yrityksessä on niin kuin hoidettu, että onko se kestävällä pohjalla, mitä se kestää, mitä sille mahdollisesti voisi niin kuin tehdä. Ja sitten se sosiaalinen vastuu, niin sehän on vastuuta siitä yrittäjästä itsestään, koska ilman sitä yrittäjäähän se yhden ihmisen toiminta, niin se lakkaa. Ja itse asiassa mua haastateltiin miksei tähän juttuun, että jos niin kuin tulee äkkikuolema tai jotain, että mitä niin kuin pitäisi muistaa, niin tulin vaan sen toimittajan kanssa siihen lopputulokseen, että silloin erityisesti kun on yksin yrittäjä, niin yrittäjällä pitää olla niin kuin tosiaan ne omat asiat, mutta myös sen yrityksen asiat niin kuin tosi hyvässä kunnossa. Ja se on mun mielestä vastuullista toimintaa, että yksi yrittäjällä olisi niin kuin se musta boksi, missä on sitten vähän niin kuin ohjeet tai toimintamalli, että jos minä sairastun vakavasti, olen pääkainalossa, kyvytön tekemään töitä tai oikeasti tulee se kuolema kohdalle, niin ei jätä sitä niin kuin läheisille tai omaisille niin kuin semmoisena pommina, vaan että on vastuullisesti tehnyt jotkut ohjeet siihen, että mitä te teette, tai että joku edes voi hoitaa jotain asioita. Että se on ehkä niin kuin semmoinen tietynlainen riskienhallinta-analyysi niin kuin näistä näkökulmista, mikä kannattaa niin kuin yksin toimijan tehdä niin kuin siitä omasta kuviostaan. Joo. No niin, no siinäpä heti hyvät semmoiset ensimmäiset vinkit siitä, että mistä lähtee liikkeelle. Että varmaan pieni askeli ja sitten valita siitä itselleen ne ensimmäiset ja ehkä helpoimmat, niin sillä. Ei kannata lähteä keksimään, vaan kirjaa ihan ne asiat, mitkä siinä arjessa on. Just näin, joo. Istuu alas, ottaa aikaa sillä, niin sillä se varmaan. Kyllä. Joo, kiitoksia ja oikein mukavaa alkuiltaa kaikille. Mun nimi on Päivi Ojala, tuun Suomen Yrittäjistä ja kerron tosiaan lyhyesti näistä meillä olevista maksuttomista koulutuksista, joiden avulla voi myöskin tässä vastuullisuustyössä lähteä liikkeelle. Tässä on kyllä tosi inspiroivia puheenvuoroja kuultu jo tälle illalle ja jatketaan sitten tosiaan näiden koulutusten parissa. Ehkä ihan lyhyesti muutama sana Yrittäjät Akatemiasta, eli meillä on tämmöinen koulutuspalvelu yrittäjille ja yrittäjien henkilöstölle. Tavoitetaan webinaarien ja verkkokurssien kautta yrittäjiä ihan paikasta ja ajasta riippumatta. Ja meillä on siellä tarjolla näitä erilaisia liiketoimintaosaamisen aiheita, johtamista, myyntityötä, yrityslainsäädäntöä, taloutta, verotusta, markkinointia ja tietysti myöskin tätä yritysvastuuta. Ja kannattaa aina aika ajoin käydä tutustumassa tuohon osoitteeseen yrittäjät.fi/akatemia, koska sinne se meidän tarjonta aina päivittyy ja uusiutuu, niin sieltä voi löytyä sitten sopiviin hetkiin näitä erilaisia koulutuspaloja. Tästä yritysvastuusta, niin meillä on tosiaan siitä nyt yksi kurssi olemassa ja sitten toinen kurssi on ihan juuri näillä näppäimillä tulossa ulos. Ja me lähestytään tätä yritysvastuuta tämmöisen vähän niin kuin työlistan avulla, että minkälaisia asioita siinä omalla työpöydällä on yritysvastuuseen liittyen. Ja tässä on osittain tuolta yrittäjille tehdystä kyselystä noita vastauksia. Ja sieltä nousi esiin tämä, että pitäisi saada vähän apua siihen vastuullisuuden kokonaiskuvan hahmottamiseen ja sitten motivaation herättelyyn. Kun tämä on vähän semmoinen aika moniulotteinen asia, niin mikä tässä on olennaista, mistä tämä oikein koostuu. No sitten toinen tämä työlistalla oleva asia oikeastaan, mitä Niinakin tuossa sanoi, että yrityksen toimintojen katsominen vähän niin kuin vastuullisuus silmälaseilla, että mitä tekee ja miltä se sitten niin kuin vastuullisuuden näkökulmasta näyttää. Näitä ympäristötaloudellinen, sosiaalinen vastuullisuus, niin niiden kautta peilata. Ja siitä sitten varmasti syntyy näitä uusia toimintatapoja siihen tuotantoon, valikoimaan, markkinointiin, työsuhteisiin, ostoihin, taloudenpitoon, hallintotapoihin, sidosryhmäsuhteisiin. Eli siis ihan näihin nimenomaan arkisiin asioihin, mitä siinä yritystoiminnassa jo joka tapauksessa on olemassa, niin näistä puhutaan. Se voi olla vaikka, että otetaan kasvisruokaa ravintolan valikoimaan tai palkataan osatyökykyisiä tai oppisopimusopiskelijoita. Katsotaan, että
aiemmin on ostettu jostain vähän kaukaa maailmalta epämääräisistä olosuhteista, niin sitten halutaankin ostaa sellaiselta toimijalta, jolta tiedetään, että varmasti on asiat asiallisesti hoidettu. Eli ne on niin kuin ihan tämmöisiä käytännöllisiä, konkreettisia asioita. Ja sitten vielä tietysti varmasti työlistalla on tämä vastuullisuudesta viestiminen. Eli sekin on tässä jo noussut esiin, että paljon jo tehdään, mutta siitä olisi myös hyvä kertoa. Ja miten siitä voi kertoa, jotta se ei ole sitten tämmöistä viherpesua tai jotain vähän niin kuin hämärältä kuulostavaa, että löytää niin kuin oikeat sanat myöskin, millä tavalla vastuullisuudesta voi eri sidosryhmille puhua. Niin tavallaan, että jos tunnistatte, että tässä on sellaisia asioita, joita teillä on omalla työlistallanne ja siinä omalla työpöydällänne, niin näissä voimme olla sitten apuna tämän Erotu vastuullisuudella -koulutuksen avulla. Eli kyseessä on tämmöinen maksuton verkkokoulutus, joka on tällä erää auki tuonne vuoden loppuun saakka. Se on noin 6 tunnin mittainen kokonaisuus, mutta se on jaettu pieniin palasiin. Siellä pystyy etenemään omaan tahtiin, eli aloittamaan silloin, kun itselle sopii. Käy sitten vaikka kerralla koko paketin tai ehkäpä niin kuin mieluiten niin, että pikkuhiljaa ja pureskelee ja poimii sieltä itselle sopivia asioita ja kokeilee käytännössä ja pohtii ja tosiaan kirjaa ylös niitä omia asioita, niin semmoiseen niin kuin oppimiseen tämä tämmöinen verkkokurssi soveltuu varsin mainiosti. Ja tämä on siis peruskurssi, eli jos olette jo hyvin pitkällä vastuullisuusmatkalla, niin silloin tämä ei välttämättä ole se oikea osoite, mutta tämä on nimenomaan semmoiseen niin kuin alkamiseen ja sen vastuullisuustyön kehittämiseen ja niille niin kuin ensimetreille niin räätälöity. Ja nimenomaan sitten yrittäjille räätälöity, että täällä ei puhuta niin kuin suurten yritysten asioista, vaan tämä on niin kuin, mitä niin kuin pienemmät yritykset voi tehdä. Ja tästä vielä pidetään sitten erikseen tästä kurssista tämmöinen aloitusinfo tiistaina 1.10. 17-17.30 ja saatte siihen sitten linkin, jos ilmoittaudutte tuosta osoitteesta, mikä tuossa näkyykin, tai tuossa on tuo linkki, että kun saatte tämän materiaalin, niin voitte siitä sitten ilmoittautua tälle kurssille, että jos tämä resonoi, että tämän tyyppiset teemat teitä kiinnostaisi. Tässä vielä tarkemmin vähän koulutuksen sisällöstä. Ensinnäkin siellä on meillä ihan Suomen ykkösluokan kouluttajia Niina Ratsula, Anne Vanhala, Riikka Rantakari on tässä kouluttajina ja tuossa on sitä sisältöä. Eli vastuullisuuden ABC, mitä, miksi, miten, ihan perusteista lähdetään. Vastuullisen toiminnan varmistaminen yrityksen arjessa. Sitten siellä on sosiaalinen vastuu, ympäristövastuu ja sitten on vielä tämä näkyvyyttä ja myyntiä vastuullisuus viestinnän kautta. Jos kaipaatte sitä taloudellista vastuuta, niin siitä meillä on sitten niinku omia erillisiä, vähän niinku syvemmälle sukeltavia kursseja. Niitäkin voi toki sitten sieltä katsoa, että tässä nyt on valittu näitä tämän tyyppisiä sisältöjä tähän kokonaisuuteen. Ja sitten mä ihan vielä muutamalla sanalla sanon, että toki se työlista voi tästä vielä jatkuakin. Ja jos teidän omalla työpöydällä on niin kuin hiilijalanjäljen laskemista ja sitten tämmöistä pienen yrityksen vastuullisuusraportin laatiminen jo ajatuksissa nimenomaan nyt rahoittajia, toimitusketjua, muita sidosryhmiä varten, niin siitä meillä on ihan näillä näppäimillä sitten tulossa rakenna ja raportoi yritysvastuuta koulutus ja täällä ideana sitten tosiaan se, että miten niin kuin nimenomaan pieni yritys voi sitä vastuullisuusraportointia tehdä. Tässä on sitten viitekehyksenä tämmöinen pienten yritysten vapaaehtoinen vastuullisuusraportoinnin viitekehys, eli se on sitten tuolta EU-tasolta tuleva viitekehys ja se on sitten meilläkin tässä valittu tähän niin kuin ohjenuoraksi. Niin tämä myöskin yhtenä vinkkinä, että jos tämän tyyppiset aiheet kiinnostaa, niin lämpimästi tervetuloa sitten myös tällekin verkkokurssille. Tämä tosin nyt sitten ei ole vielä auki, eli tämä avautuu tuossa 30.9. toi ilmoittautuminen ja varsinainen kurssi avautuu sitten
tuossa 15.10. Eli siihen nyt on vielä aikaa, mutta tämä tämmöisenä ennakkomaistiaisena. Eli tässä ihan lyhykäisyydessään nämä Yrittäjät Akatemian terveiset ja mä pikkusen tuosta vielä kelaan, koska ennen kaikkea tietysti toivotaan, että mahdollisimman moni tulisi mukaan tähän Erotu vastuullisuudella -koulutukseen, joka on siellä jo käynnissä ja joka sitten tarjoaa ne tukea niihin ensiaskeleisiin ja sen yritysvastuun kehittämiseen. Kiitoksia, saatte materiaalia ja pääsette ilmoittautumaan mukaan. Kiitos Päivi. Ja voin ihan nyt omasta kokemuksesta sanoa, että on kyllä hyvä kokonaisuus. Ja nyt jos vielä vilautat sitä seuraavaa diaa siitä, niin nämä oli kyllä älyttömän hyvin palasteltu pieniin osin jokainen näistä tunnin teemoistakin, että siellä oli lyhyitä 7-10 minuuttia kestäviä videoita ja sitten oli lisää materiaalia, jos halusi niihin tutustua tarkemmin ja vähän kysymyksiä myös itselle pohdittavaksi, eli voin lämpimästi suositella näitä. Ja 5. teema, eli toi vastuullisuusviestintä, niin siihen liittyen meillä on tulossa webinaari marraskuussa seuraava tämmöinen verkkokoulutus, mutta tämän tyyppisesti järjestettynä kuin tämäkin, niin näähän kulkee sitten vahvasti käsi kädessä, eli siellä kuullaan asiantuntijoita lisää ja tästä saat sitten varmasti lisää siihen käytäntöön kunnon tunnin setillä ja hyvillä tehtävillä, mitä on puolestaan akatemiassa odottelemassa. Tosiaan mä käsittelen vastuullisuutta ihan pelkästään tämmöisessä lyhyessä tietoiskussa nyt hankintojen näkökulmasta. Jo pelkästään niin hankintojen kannalta ajatellen tämä vastuullisuus on iso juttu, jolloin mä oon typistänyt tämän aika hyvin. Mä oon onnistunut niin välttelemään sellaisia asioita, mitä uskoin, että aikaisemmissa esityksissä tulee jo esille, mutta aina tietenkin jotakin on vähän niin limittäistä ja jopa päällekkäistä. Mutta puhtaasti niin hankintojen näkökulmasta lähestyn tätä asiaa ja mulla on tosiaan lyhyt esitys, jos mä pyrin vähän avaamaan sitä, että miksi hankintayksiköt vaatii tarjoajilta vastuullisuutta tällä hetkellä ja miksi ne vaatimukset on lisääntynyt. Sitten miten nämä vaatimukset näkyy tarjouspyynnöissä, jotka julkiset hankintayksiköt julkistaa, ja sitten, että miten yritys voi varautua tai miten kannattaisi varautua näihin vaatimuksiin. Ja kun me ajatellaan, että vastuullisuus tai kestävyys, rakkaalla lapsella on monta nimeä, niin se kattaa kaikessa laajuudessaan ekologisen vastuun, sosiaalisen vastuun ja taloudellisen vastuun. Eli näitä näkökulmia tähän aiheeseen on pelkästään jo hankintojen kannalta aika paljon, koska me mietitään niin tavaroiden tai tuotteiden tuotantoa tai palvelujen tuotantoprosesseja tai hyödyntämisprosesseja, niin näitä näkökulmia tulee jo todella paljon niin hankintojenkin näkökulmasta. Jos joskus aikaisemmin, ihan niin kuin, ei ole varmaan 2-3 vuotta taaksepäin, niin usein kuulin vielä sellaisia, että miksi tällaisia vastuullisuusasioita hankintoihin sotketaan, että hankintayksiköt niin kuin ikään kuin haluaa jotenkin siirtää vastuuta yrityksille heidän omista vastuistaan tai tehtävistään, mutta toisaalta palveluja, julkisia hankintoja tehdessään hankintayksiköthän järjestää osan omasta toiminnastaan palvelun tuottajien avulla, niin mun mielestä se on ihan kohtuullista. Nämä tämmöiset kriittiset äänenpainot on vähentynyt viime aikoina, ja niin kuin tuossa nyt näki Mikaelinkin esityksessä, niin meillä Itä-Suomessa ei välttämättä kovin huono tilanne ole. Totta kai parempaa pitää pyrkiä, mutta ei me lähtökohtaisesti millään takamatkalla olla tämän asian suhteen. Se mikä tästä tuli aikaisemminkin esille, niin aika paljon siitä on näkymättömissä ja piilossa, ja siitäkin mä voin kertoa esimerkin tuosta, kun päästään noihin kriteereihin. Mutta hankintayksiköiden kannalta tämä on laaja asia. Taustalla vaikuttavia tekijöitä on paljon, jos me ajatellaan sitä, että miten julkiset niin kunnat ja kaupungit toimii. Niin ensinnäkin niin kaiken takana on EU-hiilineutraalisuustavoite 2050. Se on todella iso tavoite, ja EU suoltaa ulos direktiivejä, komissiolta tulee direktiivejä sieltä tasaisin väliajoin, jotka johtaa sitten muutoksiin meidän kansalliseen lainsäädäntöön. Me ollaan monia tällaisia muutoksia jo nähty, että esimerkiksi nyt vaikka sitten niin sanottu laki puhtaista ajoneuvoista ja liikenteestä, niin päin pois. Eli sieltä tulee sitten kansallisia lakeja, jotka velvoittaa, ja nämä
toimialalla kuin toimialalla, niin sinne tulee nämä vastuullisuusasiat esiin. Et esimerkiksi tilaajavastuulaki on sellainen, joka tulee kaikille heti mieleen varmaan, kun näistä asioista puhutaan, koska se koskee sekä yrityksiä että hankintayksiköitä, että laki selvitysvelvollisuudesta siitä, että kun käytetään palveluita, alihankkijoita, että siellä myös nämä vastuullisuusasiat on kunnossa. Ja itse tilaajavastuulakihan koskee jo aika pitkälti, siellä on työolot, taloudelliset asiat ja verot ja niin edespäin. Verot ja veroluontoiset maksut. Eli sekin on jo niin kuin sinänsä niin kuin laaja tuo tilaajavastuulaki. Ja se alkaa olla yleinen käytäntö, että tilaajavastuulain mukaisia velvoitteita vaaditaan ja esimerkiksi Mikkelin kaupunki ja kehitysyhtiö mikseikin on joutunut avin tarkastuksen kohteeksi näissä tilaajavastuulakiasioissa. Eli se on sellainen, niin kuin, se on ollut varmaan niin kuin kaikkein näkyvin tällä hetkellä. Mutta sitten siellä taustalla vaikuttaa erilaiset poliittiset ohjelmat. On kehittämistrategioita, ilmasto-ohjelmia, kestävyys- ja vastuullisuusohjelmia, jotka vaikuttaa siellä taustalla. Ja jos nämä on hyvin laadittu, niin siellä on huomioitu muun muassa sitten hankinnat. Eli että miten hankinnat tukee strategisia tavoitteita, ilmasto-ohjelmaa ja kestävyys- tai vastuullisuusvaatimuksia eri ohjeissa ja ohjelmissa ja strategioissa. Ja näinhän se pitää mennäkin. Mä ainakin näen, että hankinnat on sellainen työkalu, jolla näitä asioita viedään niin kuin käytäntöön ja viedään eteenpäin ja kehitytään yhdessä, niin kuin, että hankintayksiköt ja yritykset kehittyy siinä yhdessä, kun muistetaan se, että julkisissa hankinnoissa äärimmäisen tärkeää on tämä vuoropuhelu. Ja markkinavuoropuhelujen kautta ja yhteistyön kautta niin kuin, mun mielestä tässä on mahdollisuus yhdessä niin kuin, vahvistua ja yhdessä kehittyä ja yhdessä laittaa nämä asiat kuntoon. Että ei tässä ole kysymys siitä, että joku haluaa siirtää niin kuin, vastuuta ja velvoitteita pelkästään toiselle. Sitten viimeisimpänä, uusimpana, niin tässä esimerkiksi kun minä olin kesälomalla, niin sain sellaisen sähköpostin, jossa Mikkelin kaupungin ympäristöpalvelut pyysi dataa siitä, että miten kaupungin hankinnoissa on toteutunut nämä kestävyysvaatimukset ja tavoitteet. Ja onneksi sitä oli jo vähän kerätty, mutta pikkasen yllätyksenähän tämä tuli. Eli siellä jos kaupunki hakee rahoitusta nyt kuntarahoitukselta, niin rahoitushakemuksiin pitää laittaa faktatietoa näistä asioista. Ja se on tietysti siinä mielessä vähän oli yllättävää, että siitä ei ollut kyllä mun käsittääkseni etukäteen kauheasti niin kuin hiskuttu, että tämmöisiä vaatimuksia sinne tulee. Et se tuli vähän niin kuin yllättäen, mutta onneksi oli kerätty sitä dataa ja saatiin sinne sitä aika hyvin sitä dataa. Mutta samalla paljastui, että meidän pitää sitä hankinnoista kerättävää dataa tarkentaa ja sen raportoinnille asettaa niin kuin korkeampi niin kuin prioriteetti, että sitä ei ole aina ehkä niin kuin osattu sitten tarpeeksi tarkkaan sitten raportoida ja on pidetty, että se on vähän niin kuin turhaa, mutta kun siellä alkaa olla niin kuin, tai turhaa työtä se ei ehkä ollut, mutta prioriteetillä ei niin ollut niin korkealla. Mutta kun kuntien rahoitus alkaa siitä olemaan kiinni, niin mä veikkaan, että prioriteettikin nousee ja se on hyvä asia vastuullisuuden kannalta. Ja sitten tietyllä tavalla tässä on kyseessä yhteiskuntavastuusta, niin kuin esimerkiksi Ninni tuossa esityksessään toi esille, että tiedostavat yrittäjät ja yritykset niin osallistuu yhteiskuntavastuun kantamiseen, eli palveluntuottajilta ja toimittajilta odotetaan sitoutumista samoihin näihin vastuullisuustavoitteisiin kuin mitkä sitten ohjaa julkisia toimijoitakin. Ja sitten miten nämä vaatimukset näkyy tarjouspyynnössä, niin mä oon tämmöisen karkean jaon tehnyt tähän, että voi olla tämmöinen tarjoajille, siis palveluntuottajille, tai tavaratoimittajille, tuottajille niin asetettavat ehdottomat vaatimukset. Ja sitten voi olla niin suoraan palvelun tai palvelun tuotteen vastuullisuuteen liittyviä ehdottomia vaatimuksia, ja sen lisäksi sitten voi olla tämmöisiä arvioitavia kriteereitä, eli arvioidaan tarjousten paremmuutta, muun muassa esimerkiksi vaikka tarjoajan referenssiin tai muuhun yleiseen toimintaan liittyviä arvioitavia niin vastuullisuuskriteereitä. Ja sitten suoraan tarjottavaan palveluun tai tuotteeseen liittyvät vastuullisuuskriteerit. Mä olen laittanut tähän joitakin esimerkkejä tähän alle, mutta ne menee limittäin. Se riippuu niin paljon hankinnan luonteesta ja toimialasta, että nämä menee aika lailla limittäin sitten, että millä asioilla, miten näitä niin kuin vaaditaan sitten niin kuin tarjouspyynnössä tarjoajien näyttävän niin kuin toteen sitten omassa tarjouksessaan. Mutta tässä ensimmäisessä nämä tämmöiset yleiset ehdottomat vaatimukset liittyen liiketoimintaan niin on varmaan sellainen, mistä monesti lähdetään liikkeelle. Ja näitähän voi olla siis esimerkiksi niin tilaajavastuu nyt on hyvin niin
perustavaa laatua oleva juuri tällainen, eli miten siinä yleisessä liiketoiminnassa, yrityksen toiminnassa niin vastuullisuus toteutuu. Ja tietenkin sitten on lisääntynyt tämmöiset erilaiset kuvaukset ympäristön ja ympäristöystävällisyydestä, vastuullisuudesta, miten nämä asiat toteutuu hankinnoissa tai itse asiassa sen yrityksen liiketoiminnassa. Mutta sitten pikkuhiljaa varmaan lisääntyy, että aletaan vaatimaan erilaisia ohjelmia, käsikirjoja ja sertifikaatteja. Esityksessä mainittiin tämä ESG-raportointi, jos ei ihan sillä termillä, niin sehän on direktiiviin perustuvaa suurten yritysten ympäristö- ja vastuullisuusraportointi kokonaisuus, joka ei sinänsä suoraan koske pieniä yrityksiä, mutta niin kuin tuli mainituksi, niin alihankkijoita se koskee, koska suuret yritykset joutuu varmistamaan, että alihankkijaketjussa samalla tavalla otetaan nämä asiat huomioon. Ja tästä on hyviä esimerkkejä. Meillä on ollut esimerkiksi hankinnoissa, palveluhankinnoissa, että on pyydetty vapaamuotoista kuvausta siitä, että miten nämä ehdottomat vaatimukset sitten, miten ne toteutuu nämä asiat sitten. Ja tästä on siinä mielessä hyviä esimerkkejä, että jotkut yritykset on sitten todennut, että he ei ollut aikaisemmin kuvannut, jota on laittanut paperille. Ja että se oli, niin kuin mainittiin, niin se oli itsestään selvänä, pidettiin sitä asiaa, ei ollut tuotu sitä esille, mutta sitten kun tarjouspyynnössä tällaista vaadittiin, niin se tulikin sieltä sitten esille. Ja sitten ollaan nähty iloksemme, että esimerkiksi tämmöinen vastaava kuvaus, vapaamuotoinen kuvaus on erässä hankinnassa oli sitten arvioitavana kriteerinä, niin yksi yrityksistä, joka siihen vastasi 3 palveluntuottajayrityksestä, niin sen saman kuvauksen laittoi sitten web-sivuille. Et samalla tuli hoidettua sitten se, että sitä käytettiin sitten yrityksen markkinoinnissa sitten heti hyödyksi. Mutta sitten itse suoraan palveluun tai tuotteeseen liittyviä vaatimuksia voidaan asettaa myös, ja näistä on niin hyviä esimerkkejä, niin jos ajatellaan esimerkiksi tuotehankintoja, ne on ympäristömerkki, palvelullakin voi olla ympäristömerkki, mutta sitten erilaiset ulkopuoliset auditoinnit, tai sitten tämä sama kuvausohjelma, käsikirja, sertifikaattikokonaisuus, joka mainittiin jo tuossa edellisessä kohdassa. Mutta sitten esimerkiksi sellaisia, että työolojen varmistaminen esimerkiksi, että noudatetaan suomalaista työehtosopimusta tai vastaavaa tasoa, sellainen esimerkiksi näkyy esimerkiksi Mikkelin kaupungin tarjouspyynnöissä. Ja muitakin työolojen varmistamiseen liittyviä asioita, kuten esimerkiksi alihankinnan ketjuttamisen kiellot, jotka näkyy usein rakennuspuolen hankinnoissa tai purkuurakoiden hankinnoissa. Mutta sitten voidaan tällaisia arvioitavia tarjoajien aikaisempiin referenssiin tai nykyiseen toimintaan liittyviä arvioitavia kriteereitä, ja näitä voi olla siis esimerkiksi, että arvioidaan esimerkiksi konkreettisia esimerkkejä siitä, miten esimerkiksi yritys on hiilineutraalisuuden edistämisessä onnistunut erilaisissa julkisten hankintojen toteuttamisprosesseissa tai projekteissa. Ja näitä on esimerkiksi tehty niin, että tämä esimerkki tulee Mikkelin ulkopuolelta, mutta on esimerkiksi tehty niin, että on tällaisia esimerkkikeissejä pyydetty kuvaamaan, ja sitten niitä on esimerkiksi ympäristöpalvelujen, kunnan tai kaupungin ympäristöpalvelujen asiantuntijat arvioineet neutraalisti näkemättä siis, että kuka ne tarjoukset on jättänyt, mutta nämä kuvaukset ja arvioineet sitten niitä keissejä sen hiilineutraalisuuden toteutumisen kannalta. Eli siinä voidaan myöskin sit hyödyntää ulkopuolista arviointia, jos tällaisia kuvauksia, ohjelmia tai käsikirjoja, sertifikaatteja arvioidaan. Sitten on tietenkin suoraan tarjoajan palveluun tai tuotteeseen liittyviä arvioitavia kriteereitä, liittyy välittömästi siihen tuotteeseen tai sen hyödyntämiseen tai palveluun ja sen hyödyntämiseen. Ja tästä on hyviä esimerkkejä kalustopäästöt, kuljetus, logistiikka, palveluhankinnoissa, palvelun saavutettavuus esimerkiksi, tätä voidaan katsoa monelta eri näkökulmalta, esimerkiksi se, että kuinka pitkään joutuu matkustamaan palveluun kansalainen esimerkiksi palvelupisteeseen, tai esimerkiksi se, että onko palvelupisteet esimerkiksi bussireittien lähellä, kuinka lähellä, että pääseekö sinne bussille vai joutuuko menemään omalla autolla tai taksilla. Tuotteen elinkaarikustannukset sieltä taloudelliselta puolelta lisääntynyt erittäin paljon viime aikoina. Ja sitten yksi, jota käytetään ehkä aika vähän vielä, niin on tämä takuuaika. Ja takuuaika kuitenkin
jos tuotteelle luvataan pitkä takuaika, se yleensä kertoo sitä, että se on aika hyvin valmistettu, ja kun takuaika on pitkä, niin silloin se voidaan olettaa jo lähtökohtaisesti, että se tuotekin on pitkään käytössä, jolloin esimerkiksi silloin elinkaarikustannukset pienenee ja uudistamistarve niin kuin harvenee. Ja sitten tämmöinen palvelun kehittämissuunnitelma sen suhteen esimerkiksi, että miten vastuullisuutta noudatetaan, miten sitä tullaan kehittämään ja mitä asioita yrityksellä on esimerkiksi jo mielessä siitä, että miten se tulee omaa palvelunsa kehittämään. Tässä vain niin kuin muutamia esimerkkejä ja tosi paljon riippuu siitä, että minkälaisia ne hankinnat on luonteeltaan. Mutta mielikuvitusta saa käyttää ja tässähän monesti puhutaan, että hankintalaki estää asioita, niin tässä on aika lailla vapaat kädet. Eli yrityksiltä voidaan vaatia, palveluntuottajilta voidaan vaatia esimerkiksi strategisiin tavoitteisiin, hankintayksikön strategisiin tavoitteisiin tai vastuullisuuteen, kestävyyteen liittyviä vaatimuksia, vaikka ne ei suoraan liittyisikään hankinnan sisältöön. Muiden kriteerien osalta, niin jos ajatellaan vaikka osaamista ja kokemusta tai muuta tämmöisiä pätevyysvaatimuksia tai muita arviointikriteereitä, niin ne yleensä pitää liittyä suoraan tuotteeseen tai palveluun tai sen tuottamiseen kiinteästi. Mutta sitten vastuullisuuteen liittyen kaikessa laajuudessaan, kun me mietitään vastuullisuutta, niin tätä kytköstä ei välttämättä tarvitse olla. Voi silti vaatia tällaista vastuullista toimintaa. Et se on niin kuin merkittävä poikkeus. No mitä yritys sitten voi varautua näihin vaatimuksiin, niin mä ehkä lähtisin liikkeelle tämmöisellä, tämä on hyvin voimakkaasti yksinkertaistettu, jonkun verran Ninni tätä työtä sivuskin tuossa omassa esityksessä, mutta että tällainen malli voisi olla niin kuin hyvä, niin kuin tällainen, niin kuin, jos ajatellaan, niin kuin, että ei ole tämä työ vielä kovin pitkällä eikä näitä asioita ole kovin paljon mietitty, niin arvioidaan ensiksi se lähtötaso. Kartoitetaan, miten toimitaan, niin siihenhän liittyy hyvin monia lähtökohtaisesti liittyy hyvin monia asioita, jotka pitää huomioida, riippuen tietysti yrityksen toimialasta. Toisessa vaiheessa kartoitetaan sidosryhmien odotukset. Siihen liittyy muun muassa julkiset hankkijat, mutta muut sidosryhmät, yhteistyökumppanit, alihankkijat ja toimitusketju kumpaankin suuntaan. Ja sitten tehdään vertailu kilpailijoihin nähden, ja tässä tietenkin markkinatuntemus auttaa, mutta esimerkiksi julkisista hankinnoista oppii kilpailijoiden, kun on mahdollista nähdä asianosaisena kilpailijoiden tarjouksia, liikesalaisuuksia lukuun ottamatta tietysti, mutta sieltä pystyy oppimaan ja koko siitä hankintaprosessista pystyy oppimaan. Ja tosiaan kilpailijavertailu asemoi sitten se yrityksen vähän niin kuin, missä me ollaan, nyt jos me ajatellaan kilpailutilannetta, että mitä meidän pitää tehdä, ja sen jälkeen laaditaan sitten tiekartta. Ja tämä tiekartta voi tosiaan olla niin kuin jonkin ohjelma, se voi olla käsikirja ja niin edespäin. Mutta tärkeää, että laaditaan tiekartta, lähdetään toteuttamaan sitä, eikä unohdeta sitä tiekarttaa, vaan kehitetään sitä suunnitelmaa, kehitetään sitä tiekarttaa samalla, kun lähdetään toteuttamaan, koska nämä asiat muuttuu ja samalla kun osaaminen ja ymmärrys lisääntyy, niin kehitetään myöskin sitä laadittua toimintamallia tai tiekarttaa. Ja sitten hankintojen kannalta erittäin tärkeä työkalu on markkinavuoropuhelu. Eli kannattaa osallistua markkinavuoropuheluun aina kun mahdollista, vaikka ei olisi osallistumassakaan kilpailutukseen, niin siitä oppii. Ja totta kai kilpailutuksesta oppii siitä konkreettisesti kantapään kautta usein, mutta kyllä siellä sitä menestystäkin sitten tulee, kun opin ottaa vastaan. Eli opitaan parhaalta, mutta tuodaan esiin omia vahvuuksia ja kehitetään samalla heikkouksia. Omien vahvuuksien esille tuonti on markkinavuoropuhelussa tärkeää, koska sellaisia asioita, kun saa läpi sit menemään sinne tilaajan takaraivoon, niin parantaa aina niitä omia mahdollisuuksia pärjätä kisassa. Eli kannattaa vaikuttaa hankintayksiköiden päätöksiin ja linjauksiin. Valveutuneet hankintayksiköt kyllä kuuntelee sitä palautetta, mitä ne saa markkinavuoropuhelusta. Että okei, välillä markkinavuoropuhelut on pelkkiä tiedotustilaisuuksia, mutta yhä useampi hankkija myös kuuntelee ja antaa niiden ikään kuin suhtautuu avoimesti niihin toiveisiin tai vaatimuksiin. Totta kai hankintayksiköt tekee sitten ne lopulliset linjaukset aina itse, mutta kuitenkin näillä on vaikutusta. Se on jo nähty moneen kertaan. Mutta sitten pitää vaatia myös omilta yhteistyökumppaneilta ja alihankkijoilta vähintään samaa tasoa kuin omalta yritykseltä, jolloin
erityisen tärkeää on sitten varsinkin jos ajatellaan pieniä ja mikroyrityksiä, kun menestyminen perustuu aika usein siihen, että on hyvä yhteistyöverkosto, niin näitä pitää vaatia. Eli niin kuin tuli todettua, niin alihankkijoita vaihdetaan sen takia, että jos vastuulliset asiat ei ole kunnossa isompien yrityksen toimesta, mutta niin myöskin pienempien yritysten toimesta. Tässä oli tämä mun lyhyt tietoisku, hyvin paljon typistettynä, mutta toivottavasti tästä jäi jotain käteen. Sen verran voisin sanoa sitten vielä tähän loppuun, että jos tämmöinen ESG-raportointi tuntuu työläältä tai tällaiset isommat, niin jotenkin tuntuu liian isolta, vaativalta se kokonaisuus, niin esimerkiksi Kemin kaupungilla on tämmöinen vastuullisuuskäsikirja, joka on sellainen itse asiassa valmis lomakkeisto, jonka yritykset voi täyttää ennen kuin he osallistuvat esimerkiksi kilpailutuksiin. Se on se hyvä niin kuin malli ottaa mallia siitä, että se asia voidaan hoitaa myös vähän kevyemmin ja siitä pääsee aika vaivattomasti eteenpäin. Eli Kemin kaupunki on niin kuin miettinyt tätä asiaa, että se ei välttämättä kaikille yrityksille ole se ensimmäinen askel niin kauhean helppo. Niin tällaiset asiat, niin tällaiset toimintamallit kuin Kemin kaupungilla on, niin auttaa kyllä siinä asiassa eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Tästä olikin vinkki vitonen vielä ihan viimeiseksi. Ja onko Ilkka niin, että jos jotain tähän asiaan liittyen olisi kysyttävää, niin oletko sinä esimerkiksi semmoinen, keneltä voi kysyä sitten? Kyllä. Se kuuluu toimenkuvaan. No niin. Iltaa hei minunkin puolesta ja todella mielenkiintoisia esityksiä tänään. Toivottavasti pystyn vähän tuomaan sosiaalisesta vastuullisuudesta jotain nyt ihan tähän loppuun. Mun nimi on tosiaan Petra Hellekari, mä toimin yrityskulttuuriasiantuntijana ja kulttuurivalmentajana. Ja aika paljon tänä päivänä asiakkaat puhuu siitä tai kysyy meiltä, että mitä nyt me voitaisiin tämän sosiaalisen vastuullisuuden näkökulmasta tehdä. Miten me voidaan rakentaa hyvää työpaikkaa, missä kaikilla on hyvä työskennellä. Ja ihan lyhykäisesti tähän loppuun, vähän niin kuin maistiaista tulevaa myöskin, niin mä kerron meidän näkökulmaa tähän asiaan. Me ollaan tutkittu 30 vuotta henkilöstön tyytyväisyyttä. Globaalisti tällä hetkellä noin 170 maassa. Eli meillä on niin kuin kerääntynyt semmoista dataa noin 20 miljoonalta työntekijältä ja toisaalta 18 000 yritystä, että mitä hyvässä työpaikassa tapahtuu aina. Miten me voidaan olla siellä sosiaalisesti vastuullisia. Mihin se niin kuin perustuu? Suomessa meidän missio on auttaa organisaatioita luomaan hyviä työpaikkoja jokaiselle. Ja tämä nyt tarkoittaa siis, itse asiassa tämä sana jokaiselle on se. Eli riippumatta siitä, minkälainen sun persoona on, missä asemassa sä työskentelet organisaatiossa, missä sä mahdollisesti fyysisesti sijaitset tai mahdollisista rajoitteista huolimatta. Hyvä työpaikka jokaiselle. Me ollaan rakennettu For All-malli ja tässä itse asiassa vaan nähdään se, että meidän datan perusteella hyvä työpaikka rakennetaan aina luottamuksessa. Arvopohjaisella toiminnalla niin, että johtaminen on vaikuttavaa, me saadaan ihmisten potentiaali maksimoitua. Mistä alkaa syntyä yhteisöllistä innovointia ja menestyvää liiketoimintaa? Hyvät työpaikat toimii vastuullisesti, se on ihan päivänselvää, myös nyt siis henkilöstöön nähden. Ja nyt kun johtajat luo erinomaisen työntekijäkokemuksen, niin sillä on valtava vaikutus koko organisaatioon. Hyvät työpaikat muuten houkuttelee ja kehittää lahjakkuuksia. Toisaalta ne myös niin kuin rakentaa kukoistavia tavallaan henkilöstökokemuksia ja ketterää kulttuuria. Tämä me ollaan meidän datan valossa kyllä nähty monesti, että se tuo mukanaan sitten kasvua ja suorituskykyä. Tämä näkyy suhteessa siis tietenkin liiketoimintaan, mutta myös kaikkiin sidosryhmiin, niin kuin tänäkin iltana ollaan kuultu. Ja ihan tähän loppuun mä sanoisinkin, että kun tästä vielä tullaan jatkamaan tulevaisuudessa, mutta hyvän työpaikan rakentaminen on arvovalinta ja se on ihan mahdollista kaikille organisaatioille. Mun puolesta oikein paljon kiitoksia tästä tilaisuudesta ja palataan näihin aiheisiin.
Kiitos. Tämä olikin hyvä lopetus näin niin kuin henkilöstönkin näkökulmasta. Vähän sitä, mitä Ninni tuossa avasi jo omassa puheenvuorossaan, että mitä se hyvä työpaikka on ja mitä sen eteen pitää tehdä ja miksi se kannattaa tehdä ihan liiketoiminnan näkökulmasta. Tosiaan tästä jatketaan vielä tässä syksyllä ja nytpäs tästä näytän kun vaan näkyy. Viittisikö joku huikata, että näkyykö esitys? Näkyy kyllä. Jes, mahtavaa. Eli syksyn tulevat tapahtumat, mihin tässä muutaman kerran onkin jo viitattu. Ensimmäinen on juurikin päättymässä, mutta sitten on tulossa työnantajille suunnattu työllistymisen tukiin liittyvä, eli minkälaisia mahdollisuuksia se tarjoaa. Ollaan taas kuitenkin siellä sosiaalisen vastuun kentällä. Sitten mennään marraskuussa viestintään. Siitäkin puhuttiin, tai sitä sivuttiin tänään siinä kurssilla. Verkkokurssilla on mahdollisuus päästä tekemään sitä omaa suunnitelmaa ja sieltä saa selkeästi hyviä vinkkejä siihen. Ja sitten silloin meillä on puhumassa asiantuntijoina Ruusila Anu ja Helena Puhakka-Tarvainen ja he ovat olleet Pohjois-Karjalan puolella pitämässä todella hyvää työpajaa, mistä on tullut yrittäjiltä paljon positiivista palautetta. Ja itsekin osallistuin siihen ja inspiroituneena olikin sitten mukava tulla kotiin. Ja sitten meidän syksy huipentuu tällaiseen aamiaisseminaariin, joka järjestetään Savonlinnassa. Toki tämäkin on verkkovälitteisesti saavutettavissa ja tästäkin tulee kyllä tallenne. Ja tämä tehdään yhteistyössä Työpolut Savonlinna-hankkeen kanssa ja kumppanina meillä on Great Place to Work ja Rookie Communications ja molemmilla on sitten taas mielenkiintoiset puheet siellä tulossa ja tämä on, mä näen, että tämä niinku huipentuu tosiaan tähän tämä meidän syksy. Omasta puolestani kiitän kaikkia osallistuneita, kaikkia esittäjiä ja puhujia ja erityisesti kiitän kuulijoita ja kiitän heitäkin, jotka tulevat kuuntelemaan tätä vielä jälkikäteen. Jos mihin tahansa näihin asioihin liittyen tulee kysyttävää, niin matalalla kynnyksellä saa olla yhteydessä ja tosiaan materiaalit tulee sitten ilmoittautuneille huomenna ja siellä on myös linkki sitten näiden tapahtumien ilmoittautumiseen.